Joo. Vaimo sanoi mulle, että pitäisi uusia vaatteita, kun R on kalavaatteet vaan vielä, niin tämmöistä paikasta tilasi kuin Disturb. Disturb ja no tuossa vaimollekin tuli leikki, niin sit nuo esitellään sitten vaimon vielä, nuo nelotetaan sivuun vielä vaimon leikki. Ottapas nyt tarkemmin. Katsotaan esiin tuo neolepaita. Voidaan katsoa sitten, että miltä ne näyttää pieltäkin. Tuo on tuommoinen neolehuppari. Se pitäisi ainakin olla lämmin talavelle. Talavelle. Siinä on verkkarit. Näkyykö ne siitä? Tuon näköisen niissäkin on vähän tuommoista maastokuvia, jos tähän pitää kalamiehillä aina pitää olla vähän maastokuvia. Niin. Sitten on toiset verkkarit. Pistetäänpä siihen. Tuommoiset, nuo vähän tuommoiset tavallisemmat. Tulla vähän vaihtelua. Sitten on tuo Disturb-paat. Eli tämä Disturbi, niin se on näihin oma vaatemerkki tämä. Niin kuin. Oliko se Kemiimaassa vai missä se on valmistettu? Ja sitten on toinen T-paita. Sekin on tämän Disturbin omasta tuotannosta tämä. Ja M koko ajan mulla kaikki on, että meikällä nyt ei niin paljon ole vielä lihonut, että S koosta M on meikä lihonut, mutta se vielä pitäisi tuo M mennä pieni, mutta sehän nähdään kohta. Sitten on tosiaan nämä housut. Minusta nämä ihan tyylikkäät housut, tämmöiset maastokuvioset ja polovissa on tuommoiset ja sitten on takapuolella kanssa tätä mustoja. Oikein niinku mukavan näköiset. Viimeisenä on tuo takki. Geographical Norway. Tämän näköinen takki. Sekin on ihan mukavan näköinen. Sillähän sitä aina valittaa, että mikä sitä omaa silmiä vähän miellyttää. Disturb Clothing, nämä housutti on sitten tuon Disturbin omasta tuotannossa. Ja T-pajat oli Disturbin omia. Joo, siinäpä on nyt housut ja sitten on tuon Disturbin paita. Paita potun pottukoran ensimmäisessä muotinäytöksessä. Housut. Taippu ja taippu ja hyvään tuntuset on jalassa. Nämä näillähän katon lähtöä, vaikka sitten niin ihan kaikki menneet juhlat, häät, ristiäiset, ihan kaikki. Että nämä on minusta viimeisen vielä. Tämmöiset, kyllä minä mieluummin pistän tämmöiset. Ei vennyt tuo mikrofoni pysyvän. Mieluummin pistän tämmöiset ehkä kuin farkut. Elikkä housut on sopivat. Paita on pikkusen tiukka, mutta kyllä se sitä vennyy. Vennyy, että vähän on semmonen niikkeoloinen, mutta se ihan noiden paitamallien mukaan mennä, mutta kyllä se tuosta rupeaa taipumaan. Mutta semmoset on tosiaan nuo housut. Sitten tämä Disturbin paita. Sitten seuraavassa muotinäytöksessä on puettu päälle niin verkkarit. Toiset näistä verkkareista ja sitten tämä neolepaita ja aina ne on kuule viimeisen päälle. Ei siinä kyllä vaimolla ole ennen sanomista, että mies kulukkoo kalavuotteessa vaan, että näillä kun lähtee kylille, niin näillä kun lähtee kylille kuule, niin kyllä passaa.
Eipähän sitä tiedä, jos sattuu vaikka joskus kalareisullekin unohtumaan päälle, mutta näissä on tosi tätä, näissä verkkarissa tuosta maasta kuviota, niin ja mennään vaikka me täällä tai kalasakki. Kalasakki ainakin itsellä. Muutin näitä sijattuu, roomas osin jo. Siinä on sitten on toiset verkkarit. Verkkarit ja sitten on tämä distrupi. Nommaa tuotanto oleva T-paaret. Ja kylläpä tuossa kassoon lähtee tuota niin. Näissä kamppeissa, niin vaikka olut testi tekemään paikallisen baari. Tähän otetaan vielä sitten niin. Vetää sitten tuota viimeisenä vielä tuo takki. Takki vielä. Sitten ollaan saatu muotinäytys. Näyttää olevan tämmönen ihan tämmöstä että villoa tämä. Sisäpuolelta pitäisi olla talvitakki ja tämä on tuota talvitakki on ja viimeisen piäli ja huput löytyy ja kaikki, että kyllä on nyt viimeisen piäli, että ei siinä maailmalla kyllä on ennen valittamista, että miehenä tuota kalavuotta tällä on pielä. Ja tämä oli tosiaan pottukoran nyt oma muotinäytös ja tuota oma muotinäytös ja tuollaisen liikkeen löysin sitten verkkokaupassa, kun etiin, että mistä niitä nyt tilloa sitä vaatteita. Löysin tuon distulpin ja tuota just otin sitten noihin omia tuotantoja, kun kiinnostaa aina semmoset, että ne itse jos on jo Suomessa tehty, niin mikäpä sen parempi. Mutta tuota ei tässä tämän kummosempia. Nyt on vaatteita vähän saa aikaa, että heti tarvii ainakaan ruveta päivittelemään. Ja sitten katsotaan toisella videolla, niin katsotaan vaimon vielä, että minä valitsin vaimolle vielä leggingsitiin siihen kylkkeen. Katsotaan, että tuota, minkälaiset, miltä ne näytäisivät sitten, että kumpiko kiinnostaa enemmän minun muotin näytöspä vaimo. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.